Moi vaan kaikille, meikäläinen on joku. Tänään pelataan vähän tätä autopeliä, Truck Racing. Ja aloitetaan. Pelataan vaikka face to face. Niin. Sitten lähetään. Ja siis tää mun auto ei oo vielä mikään maailman paras, mutta kyllä tällä nyt johonkin pääsee. Ainakin tällä on näitä Oi, Ronaldo Superstar Skaters. En oo kuullutkaan. Ihan surkeaa. Mut siis näitä 1/4 maailmia, niin näihin tää on ihan sairaan hyvä. En viitti vielä noista RPistä rupeta taistelemaan. Kuten te näette, nyt tää on ihan liian nopea verrattuna noihin kaikkiin muihin. Mäkin vedän tän vähän yli 10 sekunnissa. Ja vastustaja veti 11 ja melkein puolessa sekunnissa. Joten tää on aika nopea. Mut sitten kun tää vasta alkuautoja, siinä on vielä sellainenkin juttu. Ja katsotaan, onko mulla rekordi päällä? On tuo. Tietenkin se on. Miksi mä aloitaisin rekordin, jos mä en aloita rekordia? Olisiko siinä mitään järkeä? En tiedä. Mutta pitäisikö kohta mennä noihin pro-juttuihin? Tässä joo, mennään ihan tämän jälkeen sinne. Mikä se on? Pro-liikueko se on? Siellä pärjää ihan hyvin tällä autolla. Ainakin mun mielestä. Joo, pro-liikue. Siitä level 3. Aina mulla on myös tää Clio, joka on aika nopea, mutta se ei oo niin nopea kuin tää. Tää. Voisiko löytyä jo? Ja siis pistetään vähän ääniä pienemmälle, että kuulee omia ajatuksia. Mä huomannut, että mun ääni ei varmaan kuulu ollenkaan. Ehkä. Otetaan vielä. Otettaisiko 2 kisaa? Otetaan vaan 2. Otetaan 2, joo, tai 3. Otetaan 3. Silloin varmaan alkaa olla joku sopivan pituinen ehkä. Sellainen noin 10-5 minuuttia. Ellei näillä mene tuntia. Ykkönen. Yhden kerran ollut ykkönen. Joo. Tää on ärsyttävää, kun tarvitsee olla netti päällä, kun kyllä te tiedätte, jotka on pelannut tätä joskus. Ainakin pro-liikuessa.
Tää on purkissa. Moi moi.